Okei, moi kaikki ja tervetuloa seuraamaan mun hoitorutiinia. Tää on periaatteessa uusi versio, kun mulla tuli joskus se aiempikin. Se mun ratsastusvideo tai se, mut nyt tulee tämmönen perushoito. En tiedä mitä se äsken kävi. No, mä tosiaan Chupaa hoidan. Wow. Ja tässä otan sen riimun jälkeenpäistä tarhasta. Ja mä ajattelin siis mennä vetää joku ihan pikku perus helpon treenin kentälle. Varmaan esteitä ajattelin mennä kuitenkin, koska Chupa nyt vähän rajoittaa sen jalkasta hyppäämistä. Siihen Chupa, ihanainen. Mä laitoin sen kiinni ja hain harjapakin. Ja tästä alkoi huono hurjuus. Sen piti heti totta kai tippua mun kädestä. Oikeesti vitsin tyhmä pakki. Mut joo, mä aloin siinä harjailemaan Chupaa ja kumisuolla yleensä harjaan, koska Chupa on aika puhdas. Ja joo, lisää harjausta. Mä en tiedä, miksi mä kuvasin näin paljon pelkkää harjausta. On tosi tylsää katsottavaa ja kuvattavaa. Mutta joo. Sitten tosiaan kun kaviokoukku ottaa kavioita, niin se on tosi vaikea kuvata, joten mä nyt vaan näytän tässä nopealla kaviokoukkua. Sitten se tyhmä harjapakki kaatui taas. Ja se ei meinannut pysyä tuolla. Mä en tiedä mikä ongelma sillä oli. Mut joo, hei tämmönen vinkki. Jos haluatte juosta tallialueella, katsokaa paikalla, niin sitten voitte juosta. Ja joo, sitten tulin varustehuoneeseen ja tässä kohtaa on minusta ollut pikkuinen rakekuitti, koska joku oli heittänyt oikeasti Chupan varusteet veksi, koska ne ei ollut siellä missä piti. No, siinä mä vähän suutahdin ja lähdin sitten etsimään niitä, koska olin ainoa tallilla. Ja sitten mä löysin, että mä oon jo kävellyt aika monta kertaa niiden ohi. No mutta kuitenkin. Suisit tippui maahan ja satulakin tippui maahan. Mut joo, mä laitoin ärsyttävän satulan, joka ei meinannut mennä, niin Chupan selkään. Ja joo, sitten suhuit, nekään ei meinannut mennä, joten juup, hehehe, oli hauskaa. Joo, ja sitten me oltiin niin valmiita kentälle. Ja joo, eipäs tässä kai muuta. Nousin selkään, ja mitäköhän sitten heti käy? No eipä se satula tietenkään ollut hyvin kiinni. Ei tietenkään. Siinä taas vähän suutahdin ja sitten loppujen lopuksi sain jotenkin itseni siitä selkään. Sitten oli aika mennä kentälle. Mutta nyt tähän loppuun tulee vaan perusklippejä mun ratsastuksesta, joten heippa!